Siinä on karhun näköinen kul. Kato sinä, mikä ylpeys. No niin. No nyt! Joo. Herra Jumala! Siellä on kyllä hirvittävä. Kato tuota yhtä. Kato nyt se siis, se pyrstö. En mä filmaan. En mä mitään muuta näe. No näetkö sen, mikä tuolla tuo iso pyrstö? En. Näetkö sitä kamerasta? En. Et. Tämä on päin aurinkoa. Se on ihan tuolla perällä. Se on sininen kaula. Kato, mikä uljas näkyy. Onpas nypitty pyrstö. Ja täältä on kaulakkaa kaluttuja. Täällä päin. Kulu. En mä voi heiluttaa. Tää tulee muuten paniikkikuva. Se paniikkikuva tulee muuten. Pariskunta. No ei mene nyt tuonne. No joo.